Tälle alueelle iski vihollinen talvisodan ensimmäisenä päivänä. Miten on? Iskeekö se uudestaan? Tälle alueelle vai Suomen alueelle ollenkaan? Sitä pohdimme tämän päivän jaksossa. Nyt Ukrainan sodan myötä on hyvä pohtia tätä kysymystä, että hyökkääkö se Venäjä Suomeen vielä jonain päivänä vai ei. Lehtitiedot ja kaiken maailman asiantuntijat ja professorit tätä länkyttää jatkuvalla syötöllä, että kuinka Suomella on enää pieni hetki aikaa valmistautua ja mahtaako se NATO nyt puolustaa Suomea ja miten tässä vielä käy. Että lehtitietojen ja asiantuntijoiden perusteella niin pitäisi olla erittäin huolissaan tästä asiasta. Mutta kun oikein ruvetaan miettimään nyt, kun meillä on Ukrainan sodasta on tietoa ja kokemusta, että miten moderni sota etenee, niin sehän on havaittu, ja voidaan sanoa, että Ukrainassakin on menty hyvin perinteisin menetelmin. Moderneista suurista aseista ei ole juurikaan ollut mitään hyötyä, mitä Venäjä on käyttänyt, vaan se on se joukkojen määrä, joka siellä hyvin paljon hallitsee, että miten se sotatilanne siellä etenee. Aivan samalla tavalla kuin toisen maailmansodan aikaan olevissa sodissa ja toisaalta myös muissakin sodissa, esimerkiksi Vietnamin sodassa merkittävä oli se joukkojen määrä siellä. Ei auttanut, vaikka amerikkalaisilla oli kuinka isot aseet tahansa, niin siitä ei saatu merkittävää etulyöntiasemaa ja voittoa sille sodalle, vaan tuli täysin nöyryytys siellä. No mitenkä sitten Suomen sotia ja Ukrainan sotia voidaan vertailla? Voidaan ajatella, että joukkojen määrät on suhteellisesti aika lailla samat. Ukraina puolustaa samalla määrällä ja Venäjä hyökkää samalla määrällä, mitä Suomi aikanaan teki. Ja Ukraina on pystynyt puolustautumaan sillä määrällä. Ja siinä on semmoinen erotus vielä, että Ukraina on saanut modernia aseistusta runsaasti siihen puolustamiseen. Ja Suomi aikanaan ei saanut yhtään apua oikeastaan. Niin tähän perustuen voidaan ajatella, että Suomen puolustustaito on ollut aikaisemmin jopa parempi kuin mitä Ukrainan tällä hetkellä, koska Suomi on pärjännyt paljon heikommin varustettuna, tai pärjännyt, ainakin pystynyt puolustautumaan. Niin tähän perustuen tänä päivänä Suomi on siitä asti varustautunut, edellisestä sodasta asti varustautunut mahdollista tulevaisuuden sotia silmällä pitäen. Ja tänä päivänä Suomi on huomattavasti paremmin varustautunut mitä viime sodissa. Niin tähän liittyen voidaan ajatella, että Suomi ei välttämättä tarvisi edes NATOa siihen, että se pysäyttää Venäjän hyökkäyksen. Vaikka kuinka helposti iltapäivälehdet toitottaa, että kuinka suuri Venäjä on verrattuna Suomeen ja kuinka paljon enemmän ihmisiä siellä on verrattuna Suomeen. Ne Venäjän kaikki ihmiset ei ole hyökkäämässä tänne yhdellä kertaa, joka tapauksessa, kuten ei ne ole Ukrainaankaan hyökännyt. Siellä ei koko kansan mobilisaatio tule tapahtumaan pelkän yksittäisen hyökkäyksen takia, että koko kansan mobilisaatio tapahtuu vasta siinä tapauksessa, kun joku vihollinen oikeasti hyökkää Venäjän maaperälle ja uhkaa venäläisiä kaupunkeja. Silloin mobilisoidaan koko kansa. Kun taas muuten sopimussotilailla soditaan nämä Venäjän itse aloittamat sodat. Ja sitten Suomi
totta kai tulee mobilisoimaan koko kansansa siihen taisteluun, niin tiedetään, että mikä on se lopputulos. Ja Venäjä tietää sen oikein hyvin. No mitä sitten tulevaisuudessa voisi tapahtua, kun Ukrainan sota päättyy ja tämä jännite kuitenkin tässä vielä jatkuu, niin varmasti tuleekin tapahtumaan erilaisia pienempiä tapahtumia Euroopan ja Venäjän rajoilla. Ja on mahdollista, että ne tapahtumat tapahtuu myös Suomen rajoilla. Ja varmasti Venäjä tulee testaamaan NATOa. Jossain päin sekin voi tapahtua Suomen rajoilla, Baltian rajoilla, Suwałkin käytävällä. Ne on potentiaalisia paikkoja. Tai sitten Venäjä keksii aivan jotain uudenlaisia tapoja testata NATOa. Ja miten Suomi voi valmistautua siihen? No, seuraamalla tilannetta ja mahdollisesti vastata niihin provokaatioihin, mihin mä kyllä uskon, että Suomi niihin vastaa. Ja tietysti aina Suomelle tyypillistä, että konsultoidaan NATOa, että mitenkä vastataan. Mutta jos nyt ajateltaisiin vaikka tilanne, että Venäjä testaa vaikka Suomen rajoilla NATOa, Suomihan puolustaa itseään välittömästi. NATOhan ei lähde heti lähettää joukkoja Suomeen, koska tiedetään, että täällä on kuitenkin vahva puolustus, että täällä aika hyvin pitäisi pärjätä alkuunsa ihan itsenäisesti. Se voi olla, että se testaaminen olisi jo siinä. Että ne testaa, että missä vaiheessa niitä NATO-joukkoja alkaa sitten virtaamaan. Luulen, että Suomi tulee vastaamaan kaikkiin provokaatioihin voimalla ja suoraan, koska se olisi loogista. Suomen pitkäaikainen politiikka on ollutkin sellaista, että naapurille pitää sanoa suoraan ja voimakkaasti, että erityisesti pelkoa ei saa esittää, vaikka sieltä tuleekin sitä uhkaa ja sitä pelon lietsontaa yritetään aiheuttaa tulevina vuosina. Ja ihan varmasti jonkunlaista joukkojen keskitystä tulee rajalle ja niin poispäin, mutta niistä nyt ei kannata hätkähtää. Suomi pitää valmiutta yllä ja on määrätietoisesti sitä tässä alkanut kehittää entisestään ja seuraa tilannetta, niin siinä ei ole mitään ihmeellistä. Että sen takia ei kansan kannata uskoa ihan kaikkia lööppejä, mitä siitä asiasta tullaan kirjoittamaan tässä tulevien parin vuoden aikana. Mitä sitten, miten tuo Ukrainan tapaus, niin miten se tulee sitten päättymään? Niin mä veikkaan, että loppujen lopuksi Ukraina joutuu tekemään hyvin Suomen kaltaisen ratkaisun, eli jonkun näköisen ystävyyssopimuksen, jonkun diilin, mikä nyt on Ukrainalle huono, niin kuin se oli aikanaan Suomellekin, mutta se nyt on pakollinen asia, mitä he joutuu tekemään ja luovuttamaan niitä alueita. Ja kuten Donald Trumpkin on esittänyt, että Ukraina ei niitä alueita tule saamaan takaisin. Ja se nyt on fakta. Totta kai niitähän nyt tollaisia ei kannata niinku suoraan esittää Venäjälle, että ottakaa vaan. Mutta se täytyy pitää mielessä, että se nyt on vaan fakta, että niitä nyt ei enää takaisin saa, niitä jo vallattuja alueita. Ja homma tulee päättymään siihen, että Ukraina joutuu olemaan Venäjän etupiirissä tulevat vuosikymmenet ainakin kärvisteleen samalla lailla kuin Suomi aikanaan on joutunut tekemään. Et siitä nyt ei pääse mihinkään. Et näin se tulee päättymään. Ja mitä sen jälkeen, tilanne jatkuu varmaan jännitteisenä Venäjän ja lännen välillä. Ja sitten aikanaan kuitenkin Amerikassa taas valta vaihtuu, niin tilanne saattaa olla taas täysin toisenlainen. Että sieltä saattaa tullakin Euroopalle tukea ihan reilusti. Mutta lopputulema yhteenvetona voi todeta sen, että
en usko, että Venäjä tulee koskaan hyökkäämään Suomeen, ellei sitten maailmassa tule joku valtava tilanne, valtava maailmansota, niin silloin Suomi voi joutua sotaan, mutta ilman sellaista niin ei ole niin kuin pienintäkään mahdollisuutta, että Venäjä hyökkäisi Suomeen. Ja Suomi ei välttämättä tarvitse sitä NATOa, että jos Venäjä nyt saa kammettua NATOn epäyhtenäiseksi ja voidaan todeta, että artikla 5 on täys tuhnu, niin joka tapauksessa Suomi on kyllä sellaisessa tilanteessa ja sillain varustautunut, että ei Venäjä lähde yrittämään Suomen kaupunkeihin marssimista. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Moro!